oon Topi Partanen ja minulla on tämmönen Ella varokaa lapsia kirja. Niin, tää on hyvin sopii pienille sekä isoille lukijoille. Ja mä luen sitä pätkän. Se on 28 sivuilla. Me pääsimme sairaalaan opettajan uudella hienolla autolla, kun opettaja oli ensin peitellyt autonsa penkit muovilla. Älkää koskeko mihinkään, minä olen juuri imuroinut ja vahannut tämän. Opettaja joi tavattoman varovasti, ettei meille vain sattuisi mitään. Me olimme ylpeitä siitä, että hän oli niin huolehtiva. Risteyksissä hän katsoi ensin vasemmalle ja sitten oikealle, vielä kerran vasemmalle ja sitten vielä vasemmalle ja oikealle, vasemmalle, sitten vielä kerran vasemmalle ja lopuksi hän vilkaisi vielä ylös ja taakse. Hän vilkaisi sen takia, että autojono meidän takana oli kasvanut aika pitkäksi ja yksi autoista rupesi tyyttämään. Mutta ei se opettaja haitannut. Hän oli aivan rehellinen irrottaessaan turvavyönsä ja mennessään juttelemaan kuljettajan kanssa. Niin.